No niin, tervetuloa mukaan jälleen Massikka 61 videoiden pariin. Ja tällä kertaa meillä on vuorossa, niin kuin kuvasta näkyy, peli nimeltä Hattrick. Tämä on jalkapallomanageripeli. Ja nyt olemme video 226 Hattrick ja osa 2 on tämä ja Football Manager on siis jalkapallo suomeksi tämä ulkomaalainen saksalainen peli, mutta Suomen serverillä olemme tässä. Tällä hetkellä koko maailmassa on pelaajia kirjautuneena 9627 kirjautunut, eli ei hirveä paljon kuitenkaan, niin kuin onko maailmanlaajuinen peli kyseessä. Tässä ei ole vain Suomen kirjautunut, vaan minun mielestä tässä on maailman kirjautunut. En ole tietysti ihan varma, mutta voi tietysti olla, että olisi Suomenkin, mutta en oikein usko, että olisi näin paljon Suomesta kirjautuneena tämä peli. Niin, tällä hetkellä joukkue pelasi ottelun tuossa 5. päivänä ja katsojatuloja kertyi 154 079 euroa. Ja mennään tässä, milloin on uutisia, uusi Hattrick-teilta on julkaistu. Teemu Kyyhkynen toimii sihteerinämme. Siinä. Mitäs meillä on kuulua? Jaha. Mitä meneillään? Huomenna on ottelu ainakin. Mennään seuran tietoihin, jos jaksat tuota katsella. Seura, tässä on hirvipallo. Tämä on hirvipallo. Meidän managerina toimii Perhosmies, joka on minun pelinikkini täällä Hattrickissa ollut jo vuosia. Että tuossa on palkintokaappi ja sitten minun palkintoni. Olen saanut se voittaja 6. divarista ja 8. divarista ja 7. divarista. Ja paras on tuo 6. divarin voittopokaali. Tässä on sarjan voittaja 6. divarin 6-26 kaudelta 58 olen sarjan voittanut 6. divarissa. Ja nyt olen 3. 6. divarissa sitten tällä hetkellä. Ja tuossa minun mielestä mä olen kyllä ollut aikaisemmin seuran. Miten sitä olisi yleiskatsaus? Missähän tässä on? Onko se minun tuossa Perhosmies manageritiedoissani? Juu, täällähän minulla tietoni onkin. Mitäs täällä on? En ole ollut 5. divarissa koskaan. Olen 4 kautta ollut 6. divarissa. Nyt tietysti on tälläkin kaudella. Ainakin 4 kautta. Tän on kaikkia ei saksana merkitä. Kupis olen päässyt 5. kierrokselle kerran. Joo, tässä nyt on silleen. No, se on siinä. Sitten tämä. Miten tuota ottelut sitten? Tässä on mikä se on taloustilanne täällä? Tämä on vähän aikaa pelannut. Oi joo, minulla on 798 000 euroa rahaa. 7. taivaassa, se on sponsorikilta. Aika hyvin tullut voittoa tälläkin. 400 000 on tämän viikon ylijäämä. Aika mukava ylijäämä. Tulee vielä myöskin noilla viikolla jäänyt 15 000 voitolla. Tuossa vaikka on tuommoinen, ettei tule kotiottelu ollenkaan. Siinä on joku ottelu ollut kyllä, 133 000. Aika hyvin on tullut voittoa tuosta. Kyllä, se on kuppiottelu. Oi, oi, kyllä väsyttää tässä jo. Mites noin sarjatilanne sitten tällä hetkellä on täällä? No se hirvipallossa. Kyllä, käydässä ei tapahtua mitään. No sarjatilanne nyt tänne. Siellä on Karhukopla johtaa sarjaa. Koivulan Komiat ja Tärisevä ja Vikkeinen Pattipolvet. Mikä uusi pelaaja Pattipolvet? Niin. Mummen pallo voitettu 11-0 ja se, joka on... Nää on semmosia semmosia potteja nää, jotka harmaalla pelaa. Joo, Mummen pallo. Tää on puolessa välistä sarjat. Yhden häviön olen kokenut, yhden tasapeli. Tasapeli on mennyt Tärisevän kanssa nämä ja... En tiedä, ei taida tulla pisteessä. Aika pitkä matka olen tossa pisteessä. 10 pistettä olen Karhukoplas matkaa. Ei taida tässä kaudessa kyllä nousta. Pitkä on matka kyllä. Se onkin maaliero. Se olikin maaliero. 2 pistettä jäljessä. Ei tää nyt ollutkaan niin. Tätä onpas kaukana. Se on maaliero. Mulla on 4 vähemmän maalia tehty.
Mitä tuo joukkueen sitten tilanne on tällä hetkellä, pelaajatilanne, että onko siellä vanhettunut paljon pelaajat? Tuossa on Kiovainen Petti on loukkaantunut 700. Oho, Kiovainen Petti laituri, täytyisiköhän toi heittää 37-vuotias. Laituritilanne, siis parhaat laiturit, ja se on vaan 720 TC, toi Kiova kyllä on ihan olematon, 12 maaliskuuta on pelannut viimeksi, ja se on nyt pelannut kyllä 12 maaliskuuta, ei se nyt ole pelannut, noin 5. päivä pelannut huhtikuuta. Aika surkea on toi Petti, vaikka on se loistava laituri, mutta on noin vanha, 35 vuotta on semmoinen ikäraja näissä, että se kun menee yli, niin sitten on aika ole jo liian vanha. Sitten ne loukkaantuu helpommin, kun tuo on tämmöinen ikäloppu jalkapallo iässä, että jos meillä on muita tämmöisiä vanhoja ikäloppuräkkejä täällä. Tuossa joku 38-vuotiaskin olisi olematon, mikä tuo on? Mauro Korosteguigo. Häh? Häikäisevä puolustaja, 38-vuotias. En ole kyllä vähän aikaa pelannut tätä aktiivisesti. Kyllä hän näkee, että ukot on ikää tullut lisää ihan älyttä. Toi on 36-vuotias, toi on 35-vuotias. Ja täällä, mulla tossa on, toi Savin on 32-vuotias ja 82 tonni, niin toi on 47 tonnin pelaaja, toi varmaan itse varas koko joukkue. Näitten tämmöseen 34 tonnin pelaaja, toi ja toi on 47 tonni. Tossa on Vedor Marjasi, niin 105 000 TC ja 28 vuotta ja silloinkin 7 tähteä. Noitten varas on joukkoja, tossa on 7,5 tähtinen. Mitä tää on tää sitten? Aijaa, se on 3 tähtinen vaan toi Petti. Mikäs se toinen oli, se ikävä toinen rääkkiäjä? Missä se löydät? Se vanha nuko. Koros, se tuli 3,5 tähtiä, vajaa 3 tähtiä. Mikä tää on? Olematon. Mikä joku puolustaja, häikäisevä puolustaja, pelannut 5-4, mutta ai vitsi kun surkee. Olisi voittanut vaikka joukkoa, että jos olisi vähän vahvempi tuo puolustaja. Minkälainen puolustaja häikäisevä on tää? Ei rahat riitä kyllä häikäisevän, mutta jos toi noin vanha ukko toi Koroskevikikin, niin 1470 täytyisi ostaa parempi puolustaja, onhan meidän rahaa. Katsotaan, mitä meillä on. No siirtot alueella, mennään katselemaan mitä on puolustaja tarjolla. 1470, täytyisi kyllä saada parempi puolustaja tuolla. Vieläkö sitä ehtii tulla? Ei ehtinyt tulla. Katsotaan, mitä sitä on siirtolistalla. Katsotaan siirtolistalla, mitä täällä on. Että aletaan sitten ostaa sitten parempaa puolustajaa. Ei tarvitse riittää. Oikeastaan mulle vielä pitäisi kyllä ostaa puolustajaa siirtolistalla. Onko tämä meni? Ei se toiminutkaan. No mennään pelaaja takaisin, kun ei se onnistunut toi. Siis laituri. Mitäs meillä näyttää tuo ottelutilasto täällä? Ottelut. Niin, me ollaan hävitty karhupallolla justiin. Ei kun tuolle Stockbull Cup-ottelu hävitty. Ei me pitkä aikaa hävitty karhupallolla, hävittiin tuolla. Ja tuossa on Nummelan pallo, semmoinen aika paikka oli tämä Tuskin Kossua. Sekin oli, oliko sekin semmoinen potti? Pattipolvista alkaa. Sitten karhukopla 30 huhtikuuta karhukoplaasta. Sekä täytyisi voittaa sitten kyllä tuo karhukopla toisessa ottelussa, niin silloin me voitaisiin pisteessä ohittaa se karhukopla taas sitten nosta sarjoja vaikka johtoon ja päästä loppupeleihin. Joo. Nyt täytyy katsoa sitten mikä tilanne, mikähän tässä olisi Nummen kossulla. Katsotaan Nummen pallon tuon tästä näin, mikä tämä näyttää. Tuolla on Petti, se on loukkaantunut se Petti, se ei voi pelaa. Eikö siis, se on niinku pelikie. Joo, se ei pysty pelaamaan. Eihän meillä ole joukkoja edes pelaajakaan niin paljon. Monta pelaajia meillä oikein on? On meillä varmaan se määrä pelaajia. Onks meillä pelaajia tarpeeksi? On meillä pelaajakunta. Varamiehiä meillä ei ole, kun meillä on niin vähän pelaajia. Meillä on joukkoja liian vähän pelaajia. Meillä on varamiehiä, kun Lutsetsi on niin traumat. Lutsis 5 tonnia, niin erinomainen syöttö, loistava maalin tekijä, joku hyökkää pelaaja. Ei se ollutkaan se. Lutsi olematon. Onko tämä valmentaja? Ei, onko tämä Lutsi valmentaja? Olematon. Luts 0000. Tämä voisi olla valmentajakin tietysti. Pitäisikö tämä valmentajaukkokin vaihtaa jossain vaiheessa? Nyt olisi rahaa, jos vaihtaa valmentaja. Petsi.
7-20, että voitaisiin kesken kauden vaihtaa valmentajakin, tietysti se olisi yksi vaihtoehto. Mutta kyllähän se totuus on siitä, mikä se kostukii, onko se toi? Niin se on laitapuolustaja. Laiturina se on kuitenkin olematon, siis ihan surkea puolustaja. Sellainen puolustustaito on häikäisevä, erinomainen syöttö, ja siinä on sen kaikki ominaisuudet. Muuten se on ihan paska pelaaja. Siis Mauro Koskuidi, ihan paska pelaaja. Mitäs tuo Petti? Se on puolustajana kehno, ei sit voida, että se on loukkaantunut. Mikäs tuo Lutsi, se on olematon. Ei meillä oikein mitään. Mitäs tuo Vanki, sehän on Vank. Syöttö on, puolustus on välttävä. Loistava maalintekijä olisi Vanki. Niin, no Vanki olisi sitten, mutta sitten taas Saabi on 34 tonnia ja Zairovskoni on 16 tonnia. Titaani on maalinteko toi ja Saidi on yliluonnollinen maalintekijä. Tuo Vankilla aika mitä maalintekossa tee. Mikäs tää noin Andetici. Siellä ei ole mitään. Häikäisevä maalivahti. Andetici on häikäisevä maalivahti. 6700. Mikäs meillä on maalivahti nyt? Savino. Se taas on maaginen maalivahti. 82 tonninen. Ei ole siitä kaukea mitään. Napoltani kapteenia tonne. Napoltani. Mitäs siitä on? Unohtamaton puolustus. Senhän me vaihdankin tonne. Oho. No mitä varten tää on muuten tuolla kapteenina? Ai nyt sehän pelaa tuo. Ei sit voikaan vaihtaa. Ei se olekaan varamies, se on jo puolustajana. Laita puolustajana, toi täytyis kyllä vaihtaa ton tilalle, pitäis saada uusi mies ton. Tää on kyllä ihan paska pelaaja, tää on Mauro Kostekui. Ja ikävanha, 38 vuotta. Se on Petistä niin väliä, kun se on tällä hetkelläkin ulkona joukkueen pelaajavahvistus, mutta Kostukin on tuo heikko lenkki. Vasen puolustaja, tommonen, josta kaikki menee läpi, ja sen takia hävitää sitä peliä, saatetaan hävitä. Ainakin ratkaisevaa peliä, noita justiin. Joo, tää täytyy vaihtaa tää. Valmentajakin olisi muuten, mutta ei me tuu valmentaja maksaa liikaa, mutta joo, toi täytyy vaihtaa. Tuossa meidän täytyy saada laitapuolustaja, se on, joka pystyy laitaa tehdä. Sitten heitetään korostakin ulos, kun saadaan se puolustaja. Näin tehdään. Ja nyt lähdetään siirtoa katselemaan. Sitten siirrot toimii hat-trickin sillä tavalla, että ne on niin kuin koko maailman laajuinen nykyään tämä yksi systeemi. Silloin kun aloitin hat-trickin 10 vuotta sitten pelaamaan tätä hat-trickia, niin silloin oli systeemit niin kuin semmoisia, että oli joka alueella oli niinku Euroopalle oma ja Etelä-Amerikalla oma ja Afrikalla oma ja Aasialla oma ja Pohjois-Amerikalla oma ja silleen poispäin. Ne oli omat systeemit, mutta nykyään ne on yhdistetty kaikki siirtoerot koko maailma yhteen, että voi ihan mistä vaan maailmassa ostaa pelaajia, ei ole mitään väliä mistä maa vasta. Se on se, että sikäli kätevämpi systeemi kyllä. Mulla ei nyt ole täällä itselläni mikä tää hat-trickin maksullinen ominaisuus on, että kaupasta haluaisi katsoa tänne, mikä tää on. Niin, mulla ei ole tätä supporttia nykyään täällä, että mä oon ostanut, kun supportikin meni semmoiseksi, niin tästähän voi katsoa, supportteja on saatava 4 eri tasolla, eli kun aikaisemmin hänet on yksi supportti, mutta nykyään perkulle, kun näitäkin pitää olla niin helkutin monta, aina vaan maksaa enemmän. Ja että tuolla 3,33 euroa kuukaudessa mallilla, niin ei oikeastaan mainospalkkitkaan häviä sillä vielä. Että siinä kuolemattomuushan siellä näkyy olevan, että siitä ei kuole sitten pelaajasta, eikä menetä niin kuin peliä olisaa. Siinä tietysti, ettei voi menettää sitä. Tilastot siis saa ja seuraprofiilit. Onhan tämä ominaisuus lisääntynyt. Tuo 792 kulta. Supportit. Sitten saakin jo kaikki nämä, mutta ei saa sitä useita joukkueita toimintoa, minkä saa sitten jo platinumilla. Ja sitten mikä toi on odotustulos ja ilman hat-trick-artsi, en tiedä mikä sekin on, mutta sitten saa kun maksaa 2,5 vielä lisätä, jos maksaa jonkun. Mikähän tommonen hat-trick-artsi on oikein, että noin kallis on. Ai jaa, siinä voi liittyä turnauksiin ja tikapuotteluihin ja yksittäisottelu, nimetä pelaa, anna pelaa lempinimiä ja kai toi kannattaa sitten, onhan siinä tikapuuttuottelu, niistä nyt saa rahaa sitten pelaajat. Joo, kyllä nyt siinä mielessä on, mutta, toi nyt lähinnä toi, että pääsis noin useita otteluita, mä aikaisemmin olin platinumissa, mutta
10 € kuukaudessa on 200 € vuodessa, niin kyllä se vähän niin kuin laittaa kans, että ne on viittinyt liittyä näihin. Niin. Lähiä. Ennen näkö oli paljon halvempia, mutta nykyään kun ne on tehty moneen kerrokseen, niin se nyt maksaa, niin se alkoi sitten, että ei ole kerran halki, jos laitella tämmösiä. Kuitenkaan viitti laittaa. Siinäkin vuodessa menee aika paljon menisi rahaa. Sitten siitä on eri asia, jos olisi ainoa peli, mitä pelaisi. Niin sittenhän se on aina eri asia kuin se, että pelaat 20 eri peliä vaikka. Niin. Ei sitten jokaisen rahaa. Johonkin on pakko laittaa rahaa, mutta jos niin kuin Boffiin on pakko varmaan laittaa rahaa jossain vaiheessa, että se pystyy pelaamaan. Että en muista, että onko mulla siinä Boffissa enää sitä kuukausi aikaa vai. Joutuuko mä laittaa siihen maksamaan sitten? Vai mikä siinä on sitten? Vai oliko se siinä Boffissa, että 20 tasolla jälkeen vasta joutuu maksamaan? En muista enää. Joku maksullinen se piti Boffi olla, että en ole vielä maksanut siihen muuta kuin sen liittymät. No niin, on kyllä 12 tasoa siellä Boffissa. No mennään takaisin tähän hat-trickiin sitten. Mitäs mun piti tää siirroista piti siihen? Siirroista tehdessä minun täytyy ostaa sieltä, kyllä nyt täytyy mennä siitolistalle, koska minun on pakko saada sellainen pelaa. Tästä katsotaan, otetaan sieltä 23, mä olen aina yleensä 23-29 ikäisiä, otan sieltä semmoisia vähän vanhempia, ne halvempia, niin laituri otetaan sitten. Mikäs mä otetaan tehoksi, tuo oli häikäisevä, loistava. Mikähän mä otettaisiin tästä nyt alkuun, että saataisiin edes joku vähän parempi, otetaan vaikka mahtavalla tasolla, että noita erityisominaisuuksia rajoja en laita nyt tähän. Etsitään näytä monipuolista paljon lähempänä määräaikaa ensikin. Joo, tehdään niin. Mikäs täällä on sitten tulisi? Minkälaisia tulos? Tarjous. Koko maailman laajuisesti on tarjolla 100 erilaista pelaajia tarjolla nyt. Siinä on 667 000 maksaisi tommonen tsekkiläinen Drulop. Tämä maan lippu tarkoittaa, mistä se on syntynyt se pelaaja, että minkä maan pelaajat on synnyttänyt tämän pelaajan. Tsekissä syntynyt pelaaja. Alkoi ensimmäisenä armoitettu laituri, aika mahtava hinta. Onko kukaan tarjonnut? Ei kukaan tarjonnut. Tämä olisi kyllä helkutti, 12 000, no en tiedä niin. Armoitettu, tuossa olisi maksaa 2 miljoonaa, tuommoinen 51 tonninen. Tuo olisi 12 TC. Olisihan tuota armoitettu toi. Tuolla on armoitettu, 64 000, mutta maksaa miljoonia toi. Tossakin on 12. Mitä varten toi muuten on toi? Noin halpa. Miksi tää on armoitettu pelaaja syöttö sille, ei kyllä mikään huippulakkaa. Tossa on, kun on miljoonia rahaa ostaa, tää on 13 900 on tällä hetkellä tostille hinta laituriksi. Tuolla se oli vielä 12 000, niin tää on noussut tää maali ja 10 uraa tehnyt puolustajana. Eiku se, niin eihän mä nyt laituri ollut tää tostamassa kuin puolustaja. Voi mun helkutti sentään, siis ei voi olla totta, mä näistä tuolla pystyis tuolla palulla palaamaan. Eihän mä ollut puolustaja, mä olin puolustaja hakemassa. Pääseekö tosta takaisin? Vielä. Minunhan piti puolustaja ostaa, eikä suinkaan laituria. No ei hitsi sen tämän niin väärin. Hyvä kun huomasin, puolustaja pitää hankkia. Tuossa on 4 tonninen puolustaja. Tuo on 2,5 miljoonaa maksaisi tommonenkin. Nämä viihet tässä, kun FC Kiki lukee tuossa, tai Lostronit lukee tuolla, tai Persit, niin siinä on viimeiset tarjoajat, jotka on tarjonneet. Niiden saaminen on, saisi kilpailla noiden kanssa sitten hinnasta. Tuolla olisi 60 tonnia olisi tuon hinta, 4400, ja nyt on 1400 pisteinen se, ja tässä olisi loistava puolustaja. Noin on miljoonan maksaa. Tuossa olisi 700 000, kukaan, että häikäisevä puolustaja olisi tässä. 24-vuotias tulee määräaikaan kello 21.27, eli 13 minuutin päästä, eikä kukaan tarjous 10 000 TC:tä. Joo, ja rahaa maksaa 700 tonnia. Häikäisevä puolustaja, mutta laiturina on heikko. Keskikenttä ja keskuspuolustaja, hyvä keskuskenttäpuolustaja. Siellä voisi tietysti vaihtaa siihen toiseen, mutta on kyllä vähän tietysti. Vähän on tietysti, nämä on aika kalliit kuitenkin, miljoona maksaa tommoset.
Ei oikein rahat riitä tommosiin hintoihin, mitä maksaa oikein hyvemmät pelaajat. Joo, se tehdään vielä ottaisiin. Siinä voisi tietysti tehdä tarjous tuosta Kain Kiliniasta puolustajasta. Se olisi kelepallinen syöttö kyllä, että vaikka se keskuspuolustaja onkin, niin laittaisi sen siltä laitaa. Laittaisi vaikka tukemaan keskuspuolustajaa sen sitten, että laittaisi semmoisen tuen sillä keskuspuolustajan tuen, koska sillä on pelirakennustaitoa, niin se antaisi siinä vaihdassa sitten. Laiturina, tai sitten vaihtaa sen toisen laiturina, mutta en mä vittis oikein kymppitonnista laittaa kuitenkaan keskelle häikäisevä armoitettu. No, on rahaa ostaa noita armoitettuja. Eikä ole semmosia rahoja kyllä. No, on saatava kuitenkin vahvempi mies siinä kuitenkin se nykyinen laiturina, se on ikäloppu. Mitä tuo Kiljan ikä olisi 24 vuotta? Siinä olisi kyllä aikaa mulla viettää, kun mulla yleensä nämä pelaajat viettää kuule siitä 35 ikävuotta asti ainakin, että en mä harvoin alle 30-vuotiaana erotan, että ne on elämänsä pelinsä loppuun asti meillä sitten yleensä. Mä niitä myy pois, että erotan korkeintaan, jos ei pärjää. Siksi ei vitti ihan surkeet ostaa, että kun ne on niin pitkäaikaisesti sitten taas mulla. Tuossa olisi 700 000, mutta ennen kuin tehdään sitä päätöstä sinne, niin mennään takaisin tuonne seuratietoihin. Käyn seurassa tietoja katsomassa vähän vielä. Talous, rahatilanteet, mikä meillä on varaa 700 000 tarjousmyyntilöstä ja 13 minuuttia on aikaa ennen kuin se päättyy se. Ja meillä on rahaa, meillä on 798 000, ei mene siellä kaikki rahat edes miinukselle. Tässähän saa 200 000 velkaa lisäksi ottaa, että tässä melkein miljoonan pystyisin ostamaan. Melkein miljoonalla eurolla pystyisin ostamaan. Sitten tulee 200 000 velkaa ja sitten joutuu maksamaan niitä velkoja tässä pois voitolla. Ja sitten kun voittoa, jos ei tukkaan, niin se, nyt ei kuppuottelukaan, kun putosin kupista, niin saa niistäkään rahaa. Jos jäisi vähän voitolla, sitten kyllähän sitten jää tietysti se omat ottelut, en tiedä sitten. Paljonko sitä sitten jää voitolla, että miinuksella ei parannisi olla. 500 000 miinusta tekee konkurssi. Niin. Että meidän tuossa ottaa se. Joo, tosi. Siitä voi jo ottelusta voittoa, että saisi enemmän rahaa. Että se on tietysti jos on pariaista. Joo. Tuossa olisi omat rahat käyttäessä tässä käteisvarat. Siinä on kyllä 1,2 miljoonaa periaatteessa. Onko tarkoittaako toi sitä, että mulla on oikeasti 1,2 miljoonaa? Mulla on varmaa rahaa on ainakin 700 8000 ja siitä siihen 200 000 velka, niin liki miljoona. Sitten mä saan ehkä, jos tässä on 1,2 miljoonaa tuolla rahaa, niin sitten mä saan lisää rahaa tässä vielä tämän viikon aikana. Tämä olen saanut talouspäivityksen aikana. No, katsotaan tuolta onko se kyllä tämä päällä vielä. Katsotaan niin jos mä sitten siihen puolustuksessa kuitenkin katsotaan, jos mulla olisi miljoona rahaa. Mitä tässä sitten olisi mahdollisuus tehdä? Siirtolista. Se on edelleen toiminut. Jos mä nostan tätä tasoa, vaikka unohtumattomaa, tuot loistot, paljon se oli häikäisevä mikä. Mä otan yliluonnollisen ja se häikäisevän, etsin siitä. Pysyy se häikäisevä pelaaja siellä edelleen mulla tässä, mutta sitten tässä on vähän parempiakin vielä. Jos on unohtumaton 24 577 000, mistäs tää? Onko tää joku taivanilainen? Hyvä syöttö. 24 000. Aika vanha. 29-vuotias toi. Siinä olisi millipelaaja. Tuossa on se Killiniani. Se tulee, eikö se on 21-27. Eihän se nyt tukkaa vielä. Sehän tulee vasta. Ei kyllä se olisi. Onko nämä päiväajat nykyaikaa? Kun toi on se. Kyllä oltava määräaika tämä oikeassa ajassa, koska nämä ennen Ruotsin ajassa, koska tämä on kahden minuutin päästä olisi toi. Tuosta se kahden minuutin päästä hinta pitää 1,5 miljoonaa, niin mulla, vaikka olisi 1,2 miljoonaa, mulla olisi 1,4 miljoonaa maksimi rahavarat, niin mä en saisi kuitenkaan tuota. Mulla on niin paljon rahaa. Tuota 1,5 miljoonaa, tuolta 3 miljoonaa mulla on ainakaan aina. Yliluonnollinen. Toi olisi tuo Kiina, taiwanilainen, jos menisi kilpailemaan tämän kuang, taas 3 minuuttia aikaa kilpailla, 2 minuuttia aikaa. 24 000 pelaaja, viittikö tuota 24 000 pelaajaa, joka taistelee sinne. Tuossa on toimaksaa liikaa, tää oli 10 tonnin. Tuossa olisi tommonen pelaaja,
Leif Löpböt, siis yliluonnollinen. Se alkaisi tuon Arnett Unitepsin kanssa kilpailla. 666,000 on tarjolla. Se panisi siihen 777,777 kiusalaisia. Ihan vaan sen takia, että sinne ne. Että laittaisi siihen semmoisen, katsoisi kauan, kun se viitti nostaa. 28,000 onhan se nyt paljon parempi kuin toi. 2,8 kertainen. Yliluonnollinen, ja toi on häikäisyä, ei parempi tasonenkin. Syöttö ei ole niin hyvä, mutta se olisi laituri parempi kuin tuolla. Joo. Ja sitten paitsi... Niin, no se olisi 24 tonnin pelaaja. Ei tämä oikein se, mutta sitten maksaa miljoonia sitten. Ja miljoonahan meillä johtuu. Menisi puoli vuotta tai vuosi säästää, että saisi miljoonia. Yhtä pelaajaa. Joo. Tuossa olisi 600 000 maksaa tuommoinen 19 minuutin päästä unohtamaton... Mutta siinäkin on kilpailija. 38 tonnin pelaaja. Siinäkin joku on jo henäkäs. Mitä jos mä lähtisin kisailemaan ja nyt ainakin alakuuton. Siihen menee 9 minuuttia. Sen tarjoaa tuohon 29-vuotiaaseen 28 tonnin pelaajat. Mites toi Löpöitsin yliluonnollisesti sitten on... Se ei kyllä eri. Toi olisi nopea tuo 10 tonnin mies. Tää on saanut 6 tähteä keskuspuolesta. Laiturina täällä on 5,5 tähteä. 5,5 tähteä on heikompi, se on laiturina keskuspuolustajana. 5,5 tähteä, se on ollut 29 000. Myynnissä se olisi 666 000. Hintapyyntö on se sama ja korkein tarjous on Arnett Uni. Sitten katsotaan tuo Arnetti Uniten FC:stä ja testataan, katsotaan, että heijä on paikalla, kirjautuneena näkyy oleva ja pelaa Jamaikan sarjassa, jamaikkalainen pelaaja siis, ja jossain nelosdivisioona oman maansa sarja sitten, seura historia sitten, mistä näkyisi sen heidän rahavarat? Nekin olisi varmaan mahdollista nähdä, jos olisi vähän varakkaampi, tai siis enemmän ominaisuuksia, mutta nyt ei varmaan varat ominaisuudet itseään ja supportit riitä tähän. Näkee, että ne ei ole varoja. Joo, Leitsi Löblitsin, niin valitettavasti äijän paikalla. Mutta jos mä tekisin korkeamman tarjouksen, mikä tarjoushistoriassa on? Täällä ei varmaan tarjoushistoriassa ole mitään. No siinä joku tarjous, ainoa tarjous on toi. Jos mä tekisin siihen kiusatarjouksen 777, laitettaisiin, tässä on 7 minuuttia vaan aikaa, niin ottais siihen semmoisen kiusatarjouksen. Katsotaan mitä ukkeli meinaa tämä jamaikalainen. Isketään tuohon huvikseen, mulla on miljoonia rahaa, mutta pannaan tuommoinen 777 000, ihan piruuttaa tuommoinen. Hän joutuu nostaa hintaa ainakin 100 tonnia, katsotaan nostaako se. Jos ei nostanut, oma vika. Tää olisi kyllä hyvä kokemukselta, että se olisi jo tämmönen. Joo, aika hyvä kehunta. Katsotaan tosta, mitä tekee tää Arnett Uniter FC. Tää onkin hauska. Tää on joskus hauska kokeilla. Ja sitten kun tämmöistä voi tehdä, kun on niin hyvä pelaaja, että voi itselle niin kuin hyvä pelaaja. Tästä voi itselle hyötyä, niin pannaanpas siitä tarjoukseen vähän niinku... Se, että huomaa, että pannaan 111 euroa siihen lisää. Tämä jamaikalainen saa ihmetellä siellä, että mikä helkutin hirvipallo tää on. Kuka ihme Suomi, mistä helkutin Suomesta tää on? Kuka ihme perhos, mies koskaan kuullutkaan? Ei varmasti ole kuullut. Ikinä. Tietääkö edes, missä Suomikaan on? Joku jamaikalainen. Kyllä on järkytys, on ikään helkutin Suomi. Mun hyvä äijä ajattelee, että saan hyvän pelaajan. Kuka vie hyvän pelaajan? Mitäs siirtovertailus tämän arvoksi tulee Leif Löpöitsin arvoon, olisi siirtovertailu mukaan? Mikäs tää on aika hyvä. Saattais tän tason pelaaja olla jopa 1,2 miljoonaa tonnin arvon, että... Monet on kyllä alle, ylihintaiselta menee kyllä varmasti toikin pelaaja nyt. Tuo on kyllä, mulla on tommonen 24 tonnin pelaaja, nykyisen 1400 pelaajan tilalle olisi aika 20 kertaista, että melkein mun pelaajan, ton puolustus, ajai pelästyn taas ihan, mikäs siellä soi jokin.
Paljon mä laitoin tosta äsken sulta, en muista enää mitään laitetaan. Tää nyt menee kuitenkin tässä aikaa, niin pannaan 20 minuuttia tähän Atrikin lisää. En tiedä, oliko se puoli tuntia sitten. Pannaan sen 20 minuuttia lisää, niin katsellaan tossa, että mitä tulee tarjous. Sehän tulee kohta se siirto siis Levitsistä. 29,130 Levitsi, niin sen arvo jopa voisi olla 1,200,000. Jopa. Joku on maksanut vastaavuuspelaajasta 1. maaliskuuta 1,200,000. Ei ole vielä kuulunut. Tyyppi miettii siellä nyt, että mitä hän tekee, kun hintapyynnös pitäisi... hänen pitää tarjota sitä pelaajasta toi 794,000, että hän voi ostaa sen. Hän pitää tämän jamaikalaisen pitää nostaa tarjous liki 130 tonnia. Kyllä siinä miettii. Mä laitan sitten seuraavaksi, jos hän nostaa, niin 888,888. Eli hänen pitää nyt tarjota siitä 794,000, että hän periaatteessa pystyy edes nostamaan sen tarjousta. Katsotaan, löytyykö jamaikalaiselta rahaa. Ja sitten jos alkaa näyttää siltä, että tämä tämmöinen nostajuttu esimerkiksi 999,999, jos hän ylittää sen, niin minä annan hänelle se. Hän saa tämän pelaajan miljoonalle. Hän kyllä siellä kuuluu ärräpäät, kun hän on saanut, joutunut maksaa yli 400,000 ylimääräis vaikka. Että siinä mielessä. Että se on mun korkein tarjous tästä pelaajasta, on se 901, tai voi olla, että se on jo 888,888, koska muuten mä menen miinukselle tässä. Mulla varat niinku menee miinukselle, että mä vittu maksaa niin paljon. Mutta katsotaan nyt mitä tulee, ja voi olla, että saan jo tällä hinnalla, että hän ei halua korottaa. 3 minuuttia hänellä aikaa korottaa tätä hintaa tässä. Joo, mehän voidaan katsoa myöhemmin, meillä on 3 minuuttia aikaa tehdä muuta tässä. Omissa katsellaan näitä juttujamme. Tää on jännä juttu tätä justiin tää siirtomarkkina. Nää on jännä juttu parannella. Siitä saatais kyllä aika hyvä pelaaja niinku ottelu. Ja siis pelaaja, mitäs meillä tää oli? Siis pelaaja oli tossa noin sarja. Pelaaja, sarja, kuppi, pelaaja, harjoitukset, haaste. Mitäs meillä menee muuten sarja, junnujoukkueen sarja? Tää voi olla, että tää on alkanut alusta tää sarja. Meillä on tämmönen, minulla on tämmönen, minä ylläpidän massikka siis perhosmies ylläpitää tämmöistä hirviliigaa täällä Hatrikissa. Meillä on tässä 16 pelaajan liiga, jossa 15 vierasta pelaa täällä. Minun hirviliigassa on pitänyt jo 21. hirviliiga. 23 olen oikeastaan tehnyt, mutta tätä nykyistä on 21 kierros menossa hirviliiga. Tämä päättyy 12. toukokuuta tämä liiga. 25. kierrossa itse olen 11 sijalla. Aika hyvin, en ole viimeisenä edes. Ja enhän mä yleensä tässä niinku voita, mutta olen ikinä pitänyt tästä hyvinkaan täällä näin hyllä, niin mun mielestä on kiva tarjota ihmisille tämmöistä 16 pelaajan liikaa, niin tässä on niinku vähän kilpailua sitten tässä, että joutuu vähän niinku katsoa, että pisteisiä, että pärjääköhän jossain pelissä, kuinka pärjää. Tämä Mäpö juniorijoukkueen nuorista, tämä on tämmöinen nuorisoliiga, niin junnuliiga, niin tässä aika hyvin pärjännyt on Mäpö JR. Ei ole kuin yhden ottelun vaan hävinnyt koko tässä sarjassa ja yhden tasapelin. Tämä on haastava ja mielenkiintoisempi tämä. Nyt kun on 16 joukkueen sarja tässä pelata. Tämä on oikein varmaan mukava näistä ihmisistä, että, jotka tässä on mukana. Että tässä on niin kuin jotain silleen. Tietysti nämä, jotka jää viimeiseksi tänne, niin kuin, ne yleensä luovuttaa sitten. Että jos, että joku Turun pulloseurakaan ei varmaan että oikein ole onnistunut. Lauantain lärpit ei oikein mene hyvin. Nimi kertoo, miksei mene hyvin. Sitten ne, jotka ottaa tosissaan tänne, niin ne sitten on tuolla kärjissä. Siellä on aika tasas loppuun toisesta sijasta tuonne alaspäin. Siinä on toisen ja kuudennen välillä on 4 pistettä ero. Siinä on kova kilpailu. Jos sä tuossa 44-40 sarjassa 38 pisteen saa sitten olevat, niin tuohon asti on kova kilpailu. Siinä on tästä luvusta ylöspäin. Siinä on vielä kilpailua, mutta noi on vähän luovuttanut jo. Massikka nyt on luovuttanut. Joo, junnu joka. On kamala pelaajaka muuten nykyään tarpeeksi täällä. Mitäs mulla on 16? Pelaajaa kuitenkin on täällä. Onko täällä semmosia pelaajia, jotka on niinku yli-ikäisiä?
kun se on 19 vuotta tulee ikää, niin sitten pelaa, toi on liian vanha pelaamaan toi Mika Virkkunen, että siinäkin on vähän semmoinen, että ei tarvitse paljon kannattaa nostella mikään, että kun se 6 tähteen saanut, että mitähän ton Mika Virkkusen kanssa tehdään, että laittaisiko se nostona tonne tuolta, junnun nostona tuolta ylös. Pannaan huvikseen tästä, kun on tämmönen nostaa, olen nostanut, laitan tän videon takia nostin 130 TC:tä, 130 ihan heikko ja surkea ja heikko pelaaja, tämmöseen mitä teet, ihan turhan päiväinen pelaaja, se olisi mikä erottaa, mutta ei voi erottaa, kun pitää erottaa se toinen tänne, sitten kun tulee se tarjous, eikö tähän ole tuo, niin no en mä tiedä, onko se sieto nostanut, ei ole vieläkään nostanut, onko tämä vielä tarjoukset, tämä on, ei ole nostanut, voi olla, että nämä alkaa näyttää, kun kello on 20.30, tuollakin on mähä. Sain tuon 7 euroa ton Leifi Lebitsinkin. Ei Jamaikan mies laittanut enää enempää ylöspäin. Olisi varmaan huomasi, että mulla täytyy olla enemmän rahaa kuin se 7777. Sinne meni mönkään hänen juttuunsa, huomasi, että nyt ei kannata tarjoa enempää, kun joutuu kilpailemaan, että toinen iskee seuraavaa taas enemmän, niin hänen menee kaikki rahat lopulta. Ei lähtenyt kilpasille. Oli liian kova summa toi 7777. Olisi nyt joutunut laittaa 130 000 liikaa, ja sitten kun olisi joutunut saamaan sen, tai sitten jos olisi laittanut 888 huviksi, niin olisi mennyt joutunut nostaa sitä 100 000 hintaa. Olisi tullut niin paljon hinnannostoa, että Arnett Unites luovutti varmaan. Näyttää ihan siltä, että on luovuttanut nyt. Kyllä tämä taisi mulle tulla näin, että näin edullisesti sain sen lopulta, että omiin rahoilla. Että nyt alkaa näyttää, se on hirvipallolle siirtynyt se pelaaja. Hieno homma. Taputukset tästä hyvästä. Kyllä, tosi hieno homma tuli. Kyllä, Leif Levisen on mulle puolusta yliluonnollinen. Jees, tämä oli hyvä homma. Eikä tässä talouskaan varmaan niin huonosti mennyt sitten talouden kannalta. Että kyllä se rahaa vei vähensi, mutta tuossa on pelaajahinnan. 411 000 jää sitten seuraavan kauden lopussa putoo rahat 411 000 sitten, kun talouspäivitys tulee noin paljon. Jäin kuule voitolle vielä 411 000 ja varat vielä, että bussalle, että aika hyvä kuitenkin, 200 000 saa velkaa, niin siihen verrattuna 400 tonnia on helkutin iso raha, että se on kyllä iso raha 400 tonnia, että kyllä täytyy olla tyytyväinen tommosesta summasta yhden pelaajan ostoksi, vaikka maksoi aika paljon tietyllä tavalla, mutta pannaanpas otteluihin sitten toi uusi pelaaja leivti tonne Nummen pallon ottelu, vaihdetaan se. Otetaan se Korvitsikin pois, tästä siirrettiin tänne Korvitsi ja Lebitsikin tilalle, pannaan tuonne tilalle vasemmaksi puolustajaksi, saadaan Lebit sinne, niin oikein hyvä juttu, vahvistui Lebitsin ansiosta, 29 tonnin pelaaja kuitenkin, niin tuohon laituriin, välttävä laituri vielä, niin se pystyy kyllä laitapuolustajana toimimaan, että 29 tonnin pelaaja Lebitsi, sitten Napoletare, niin on keskellä 47 tonninen pelaaja, se on pelirakenne erinomainen unohtunut. Sitten Chiltsi, toinen laitapuolustajan 2800 pelaaja, onko sekin niin heikko? 33, aika heikko on toikin kyllä, laitapuolusta, kehno vähän on. Mitäs meillä on puolusta? Tästähän voi katsoa nämä puolustajat, mitälaisia meillä täällä on. Krotskent, Sölli, noi on meillä, Fangi olisi sitten mahdollinen, siinä on puolustus vaan välttävä, ei me oikein ole. Siinä täytyy vielä toinen, joskus silti, nyt ei ole rahaa kyllä ostaa siltin tilalla ketään, mutta on se kuitenkin nuorempi kaveri, 5 vuotta nuorempi kuin se Korotsky oli niin vanha, 38-vuotias, että sillä kuntoon alkaa no, muutenkin ole vähän olemattomat jutut, tämä 38-vuotias, 1470 TC, sitten on toi Chiltti, se on vaan 2008, sekin puolustana vähän heikko, mutta se on hyvä kuin tuo toinen on, että mikäs tuo Vancouveri, oikea laituri sitten Vancouveri, missä semmoinen, se on 3 tonninen, mikäs tuo Dan Krusseli sitten, 2 tonninen laituri, ai hitto kun nämä on huonossa kunnossa nämä laiturit, niissäkin olisi kyllä tekemistä, mikäs tämä
keskikenttämies. Häh? Dest Suone on vaan 970 keskikenttämies. Loistava peli. Onko sekin noin surkea? 970. Eikö meillä ole mitään tilalle? Mikäs toi vanki oli? 5200. Se olisi... Mutta se ei ole taas. Se on tota noin niin... Vanki on maalin hyökkäjä. Saabin, vitsi, kun ottaa, tääkin on niinkin surkea keskikenttä, niin 970, se on kyllä 36-vuotias. Ei helkutta, miten me ollaan näin surkea keskikenttä, loistava peli, että toi on titaaninen, toi 47 tonne, Marvel Chitin on 105 tonne, täytyisikö toi Snoopin tilalle ostaa joku vielä keskikenttämieheksi, 970, ihan saaketin surkea, 36-vuotias. Tää on ihan huono. Mikäs tää, mikä meidän piti erottaa, kun Rostigeli? Onko se keskikentällä pelirakenta? Ei oo mikään. Siis me voit yksi erottaa, Snoopi. Snoopi, vitsi Snoopi. Eihän tommoseen mitään tee. Van Russeli on 2300, nää on niin surkeet olla voi. Laiturikin on ihan surkeet, sitsi. 3 000 laituri. Toi on kyllä, toi Snoopi on kyllä pelirakentaja, täytyisi olla kyllä vahvempi pelirakentaja. Se on kyllä alle tonninen, kun toisaalta toinen on 100 000 paras mies, niin sitten joku tonninen siinä, ihan surkea, että TC-tä ratkaisee semmosia, ne on semmosia arvoja, mitä voi katsoa näitä. Jaaha, mitäs me tehdään sitten? Kosnukui, pitäisikö me laittaa Kosnukui kuitenkin tonne, ettei me myydä sitä vielä, heitetä pois, vai pannaan se varapuolustajaksi tohon, kun meillä ei tarpeeksi pelaajia muutenkaan, niin. Pannaan se sinne. Ja sitten jos me hankittais siirtikki toi Snootin tilalle tohon keskikenttämies, niin me voitais siitä Snooti tohon keskikentän varamieheksi sitten, kun me saatais vähän täyteen. Sitten on joku laituri vielä tonne. Katsotaan, meillä on nyt toi Snoopin pelaaja. Toi, pannaan nyt tälleen, vaikka tästä, lähetetään tästä käskyt, niin muutokset, tallennetaan muutokset sinne Hatrikin tuolla serverillä nyt, että saadaan tuosta noin ottelumäärissä muuta tallennettu sitten tilanne ja ne on nyt siltä, siihen asti selvä, mutta sitten meillä on toi pelaajatilanne, kyllä tämä on vähän huono tilanne on, että en tiedä montako minuuttia tässä ollaan videokuvattu nyt, että en tiedä yhtään miten monta kertaa videokuvattu tätä näin ollaan. Mä voin katsoa tuosta varmaan tuosta vähän pois tuota ja 42 minuuttia näyttää videokuvasta. Tuosta te ette enää mitään, kun tää peli Hatrik on tossa päällä. Mulla on kaikkia noiden tiedostoja, niin sitä kuuka pois näin mitään. Pannaan 18 minuuttia siihen lisäaikaa. 18 minuuttia, niin sitten se on tunnin aika siinä. Tunnin aika siihen laitetaan. Joo, se on semmonen tunnin aika. Ja siis, mitä meidän piti katsoa? Siis nämä oli siitä pelirakentajatietoja. Tätä pelirakennat tiedot. Sitä päivitän. Nyt se päivittää. Maalivahdit. Paras maali. Savinolla maalivahtina paras. Mun Roberto Savino. Että näähän on ihan keksittyjä nimiä. Näitä pelaajia ei ole olemassakaan. Ne on ihan randomi nimiä. Ette tämmöisiä mistään maailmassa varmaan löydä. Mutta näähän voisi muuttaa itse omat pelaajanimiksi, jos haluaisi. Se täytyisi vaan sitten olla niitä ominaisuuksia tässä, niitä supporteja, että saisi mun laittaa tänne omia pelaajanimiä, jos haluaisi vaikka Suomen jalkapallojoukkueen pelaajan, tai vaikka silleen voisi nimet vaihtaa. Voi laittaa vaikka Pekka tohon ja Matti ja Timo ja vaikka silleen, vaikka Rauno tohon ja. Haluaisi. Ja tonne voi vaikka Markkua ja tohon Teuvoa ja tohon vaikka Hannu tohon. Jos haluaa, sille voisi muuttaa niitä nimiä sitten. Joo, Mutta nyt mulla ei ole semmoisia supporteja, että mä pystyn muuttamaan kaikkia niitä nimiä. Joo, mulla on toi Roberto Savino on siis 32-vuotias maalivahti, aika kestää vielä 3 vuotta, eli yksi hat-trick, siis yksi oikein elämän vuosi vastaa 3 hat-trick-vuotta, eli tää täyttää 35 vuotta sitten joskus vuoden päästä, ensi vuonna 2017.
toi on nyt 35-vuotias, toi on vanha toi. Joo, tossa oli tilanne siis maalivahtien osalta, sitten pelirakentajien osalta. Mikä meillä on pelirakennus tuolla? Täällä on Marjosen 105 tonne, 28-vuotias vaan. Sitten toi on 47, 28-vuotias Van Russel on 33-vuotias vaan 2300. Sehän ne voitais vaihtaa se Van Russeli, mutta se oli laiturina se Van Russeli nyt. Se olisi loistava, kyllä pelirakentais. Pysyköhän se Russeli vaihtaisin sen. Mut kenes mä sitten laitan laituriksi? Mulla on tietysti mahdollisuus ostaa laituriksi jonkun toisen pelaajan, että siirräsin tuon Van Russelin siihen pelirakentajassa, ostaisin paremman laiturin tuonne reunaan, mutta Snow ei kyllä ole, se on olematon. No Snow on kyllä ikänsä loppu, 36-vuotias Snow, ja ne varamiehenä menee tuosta vanhaa, kun ne kuitenkin pääsi pelaamaan. Joo, mitenhän mä tekisin? Onhan mulla tietysti tää uusi mies, tää Heikko. Mutta mitenhän mä tekisin ton kanssa sitten, ton Snowden. Tosta. Täytyy mä katsoa, mulla on 400 000 rahaa vielä, että mä pystyn sen ostamaan. 970, loistava peli. Jos mä laittaisin jonkun vähän huonomman pelaan, oliks toi Russeli, se oli kans loistava. Laiturina se oli vähän hyvä. Se on tällä hetkellä, se on laituri. Se on, miten katsotaan niitä laitureita, mikä mun laituritilanteessa on. Ketä siellä on niinku mulla laitureina? No, kestää vähän aika lataa tuon laiturita. Niin Gilana Petti on, se on 720, se on loistava, mutta se on ikäloppu jo. Ai niin, se on loukkaantunut sitten voi. Sitten on Vansvoveri. Tää oli 30-vuotias. 3100 ja se on toiminut laiturina. Se, 30-vuotias. Sitten on se Van Russel, se on 33-vuotias. Se on ikää kyllä riittäisi kyllä, että niillä laituriksi se oli laiturina hyvä. Toi on mahtava tuo laituri. Okei, kun mulla on mahtavi, siis mahtava ja hyvä laiturit. Toi on loistava. Niin, Van Russel. On loistava pelirakentaja, että periaatteessa se voisi laittaa Snopin tilalle ja ostaa vaan paremmin laituri. Toi olisi aika paljon tuo loistava kuitenkin, iso asia se loistava. Onko Van Russel ollut aikaisemmin pelirakentajan toiminnan keskiskään? Katsotaan, onko se historiassa 10 viimeisen aikana pelirakentajan. Tää saataisiin siihen sen Snowsin heittää pois sieltä. Kuinka se on? No, ei ollut pelirakentajana ollenkaan, vaikka on loistava pelirakentaja. Joo, no mennään silleen ottelussa, niin ottelussa. Mä täytyy laituriksi laittaa joku. Kyllä mä täytyy sitten laituri ostaa. No jos mä siirrot tehdään sitten, katsotaan sieltä minkälaisia laitureita siellä sitolista on. Mun kuitenkin 600 000 periaatteessa laitetaan. Katsotaan laiturista ottaa tosta ja sitten laitetaan vähän alaspäin. Pannaan vaikka mahtava. Laitetaan mahtavalle tasolle toi. Mä en ole varaa kuitenkaan sitä ostaa. Mitäs tää on laituritilanneessa? Tuossa olisi 82400, mahtava laituri, ruotsalainen, Ture Kristensen, joku on tarjous, 8 tonnia. Tuossa on 1600, ei tuossa oikein 1000, tuossa olisi 204 tonnia tuonne Gandhi. Tuolla olisi tuo 500 000 hintapyyntö, tuommoiset Zemniks, se tulee, että ai, pitäisi 40 minuuttia odottaa. Aika pitkä aika odottaa noita, niin kuin siellä valmistuu. Häntä jaksaa odottaa näin kauaa. 22.40 vasta nää yöllä, yöajat on pitenee yötä kohden se aika, väliaika. Siinä olisi mahtava laituri kyllä, että se vittis odottaa 500 000 maksaa sen. Kaikki rahat siihen, mutta toisaalta siinä 10 000 laituri toisaalta sitten. Et kyllähän se vähän tehokkaampi sitten olisi kyllä. Että silleen, että 10 000 laituri, mahtava laituri kuitenkin, niin se olisi sitten toisaalta ihan hyväkin olisi. Mikähän noin olisi, jos mä laittaisin pelirakentaja? Kokeilisi noita pelirakentaja, olisiko siellä, löytyisikö siellä pelirakentajan puolelta tuossa hintaluokassa helpompia kohtaa. Tuossa olisi heti ensimmäisenä olisi 5 minuuttia aikaa tuollainen 640 000 hintapyyntö, 48 000 maksaa, oi joo, pelirakentaja, häikäisevä. Siinä olisi. Tuossa on 400 000 maksaa vähän, eikä se ole erinomainen. Siinä on vain joku tarjouksen. Siinä on vähän vaikea saada.
tuossa olisi 51, toi olisi 48 tonnia, mutta kyllähän siitä palkkatulot on, ne. Mutta että vois vaan kokeilla, tuossa, että olisiko mulla rahaa mahdollisuutta ostaa Thomas Andersi, kyllähän se kova, se on 48 tonnin, eihän nyt perkele tuommoista mistään. Toihan olisi kova sana, mun hintaluokas, toi maksaa 640 000, katsotaanko rahat riittääkö, pannaan tarjous ihan tosta, kokeillaan tarjoa randomina, katsotaan mitä tapahtuu. Ei anna rahoja, ei ole. Jotta voit tehdä tämän tarjouksen, sinulla on rahaa kattaa sekä pelaa hinta että hänen palkkansa. Ei löytynyt rahoja, palkkoja, kokeilu, ainakin kun tuli kokeiltua, ei ole rahoja siihen mieheen. Täytyy luopua Andresin ostamisesta, ei ollut 640 000. Ton voisin vielä saadakin ton 400 000, mutta haluanko mä sitä ostaa? Kun tossa on 440 000, niin kuin miten mä sanoin, 550 000 olisi tommonen armoitettu pelirakenta. Ja tää olisi, onko armoitettu parempi kuin häikäisevä? Kyllä, armoitettu on parempi kuin häikäisevä pelaajan ominaisuudessa. Eli armoitetut on parempia kuin häikäisevät. Näin ollen. Tuossa oli 550 000, 18 tonnin pelaaja. Tuossa on 440 000 samanlainen, mutta siinä joutuisi AEK Montrealsin kanssa kilpailemaan. Tuolla on hyvä syöttö. Tuolla on vaan kelvollinen syöttö. Niin, se on totta. Tuossa olisi, jos ostaisi pelirakentajaksi tuommoisen 18 tonnisen pelaajan Sonyin tilalle, niin voisi olla tärkeä parempi vaihtoehto laittaa siihen. Siihen likoomaan rahat ja saisi siihen paremman keskikentän hallinnan. Se keskikentän hallinnan ei pääse sitä sitten vierasjoukkoa niin hallitsemaan keskikenttään. Tietysti mukava laittaa joku arvo, koska toi aika loppuu 5 minuuttia aikaa. Että tietää, ettei unohdu sitten siihen. Tuossa on 600 000, ei tässä oikein rahallisesti tämän lähiaikana ole. Pitemmät ei kannata mennä, koska sitten tulee niitä muita tarjoajia. Toteemme saatu, joku kuka mukaan sanoo. Tosiaan jotain kilpailuja se on häikäisevä, armotettu ja arvokkaampi, niin me pannaan tuohon sveitsiläiseen nyt tarjous heti. Ajois, ettei kukaan ehti muu tekee tarjous. Pannaan siihen tarjous tuohon. Tarjotaan se 550 000, kun vielä kun meillä on rahat siihen, noin saatiin se 550 000 pohjatarjoaja siihen. Seuraava tarjo 561 000 siihen. Kokeillaan. Tässähän on kuitenkin keskikenttä pelaa 7 tähden pelaaja. On antanut parempi kuin se Soo, joka on ikivanha ukkeli. Tää on sitä vaan 26-vuotias. Niin tällä me pelataan vielä 9 vuotta. Että siis hat-trikki ajasi 9 vuotta. Oikein sellaisessa 3 vuotta vielä pystytään pelaamaan. Valerio Morbidonel, sveitsiläisellä, jos siis saadaan tää. Se ei kukaan tarjoa enempää kuin tuossa on luku. Sitten kun tämä video tulee YouTubeen, niin sittenhän nämä ajat on mennyt umpeen jo. 4 minuuttia aikaa. No niin, jäädään katselemaan siihen, mitä tapahtuu 4 minuutissa. Että tuleeko sieltä, että joku nostaa tarjousta, me vielä nostetaan tarjousta sitten. Katsellaan sitten, jos saataisiin siihen niin kuin joukkueelle se pelaajatilanne niin kuin silleen paremmaksi, se laituri pelaaja. Tässähän se olisi, sehän olisi kova laiturina onko tuossa TC-arvot laituri vai ei ne ole mekkään TC-arvojen mukaan? Joo, ne on mekkään TC-arvoja. Siinä on niinku, tämähän oli, tämä kun paras laituri on tällä hetkellä loistava ja toi oli armoitettu laituri, se on ihan valtavan paljon parempi laiturina kuin. Ei me ei mitään laituria ostettu, mehän ostettiin pelirakentaja. Oi voi, meni sekaisin taas, oi voi. Niin, me ostettiin pelirakentajaa. Niin meidän kolmasta, nyt olisi toista Noon tilalle tää. Ja tää on loistava pelirakentaja, Noon ja samoin Brusseli olisi loistava. Ja me ostettiin häikäisiä, näähän on uskomaton titaanin, että. Jos katsotaan vaikka tuota titaanista, niin titaanisen taso on tuolla. Armoitettu ja häikäisevä olisi tossa. Tossa ei se loistavaa heikompi kuin häikäisevä. Joku armoitettuhan toi olikin. Niin se 2 tasoa ylempänä loistava esimerkiksi. Mut titaanin on siis noin paljon. Ja se uskomaton on sitten jo tuolla seuraavassa tasossa. Yliluonnollinen kuin se oli.
jumalainen olisi paras taso, semmoisia nyt ei pääse. Se on utopisen, niin ei mei mestaruusajoukkoja. Titania uskomaton on toi parempi niistä. Niin kuin se on mun parempi arvostaa, niin joo, yliluonne on vähemmän kuin titania. No joo, me katsotaan tässä nyt. Jos me onnistuttais saamaan se kuitenkin, se 24 tonnin TCI-arvoinen häikäisevä pelaaja, niin sehän olisi kuitenkin kolmanneksi paras keskikenttämies, ja se nostaisi meidän keskikentän tason niin kuin silleen. Snowsta voitaisiin luopua, se on vanha ukkari, 36-vuotias, niin pantaisi se vaikka kenkää sille, kun se on niin olemattomia näitä arvoja, niin sille muutenkin. Ja paras arvo on toi loistava, ja muuten se on aika loppu, se 970 TC kertoo sen, että se on alkaa ole jo uransa päätepisteessä. Vaikka onkin silleen valmentaja viittinyt vaihtaa. Uransa päätepisteessä alkaa ole se no, että sen saa melkein sitten erottaa sen jälkeen, kun ollaan saatu toi, jos saadaan toi. 24. Sitten voitaisiin katsoa huvikseen näitä TCI-arvollisia arvolataulukon mukaan, että paras pelaaja 105 tonnia TC-arvoja, toiseksi paras 82 tonnia, kolmas 47, neljäs on tosi, viides ja kuudes. Ja se tulisi tietää, että se seitsemänneksi paras pelaaja tulisi siitä 24 tonnisesta, että aika kova pelaaja se olisi. Se nousi seitsemännelle sijalle mun listassa. Plevitsihan on nyt, mikä äsken nostettiin, se pääsi kuudenneksi. Se on paras pelaaja, sen minkä just tänään nostin, niin tässä, niin tästä tuli sitten seitsemänneksi paras pelaaja. Se on aika hyvin, jos joukkueessa on kuitenkin 11 pelaajaa seitsemänneksi paras, niin sehän on ihan kehitys, todella huippu, hyvä kehitys, että saataisiin näitä heikompia pois. Mika Virkkunenkin varmaan laitetaan jossain välissä pois, ja Petti on toi, ja Snow, nämä heikot pois, ja vanhat, heikot ja vanhat. Nää 38-vuotiaista, sinne se on kolme tuommoista. Niin no sittenhän me voidaan katsoa tätä tilastoa tuon iän perusteella. Tässä on tuollainen ikätilasto, että nuorin on tuolla ja vanhat on täällä viimeisenä. Valmentaja on tietysti vanha, sitä me ei eroteta, mutta tuossa on 38-vuotias, on Korotskui, Petti on 37, Snow on 36, Anderikin on 35-vuotias. Ne on ne lähinnä, toi on nyt niin lähellä vielä, että on se kiva 6700. Onko se maalivahti? Ja niin se on se kakkosmaalivahti. Mutta että se täytyisi olla kyllä kakkosmaalivahti. Varmuuden vuoksi, että yhden maalivahti ei tule toimeen, mutta päämaalivahti on parempi, niin sehän riittää. Mutta nämä nyt lähinnä, nämä kolme olisi erotettavissa. Nämä Korotskui, Petti ja Snow, niin ne pitäisi saada pois joukkueista. Ja tämähän on semmoinen, että vuorokaudessa vai 12 tunnissa, kun se oli, että yhden pelaajan saa erottaa kerran 12 tunnissa. Että niitä ei pysty enempää erottamaan, niin. Ei niitä voi laittaa tosta vaan pois kaikki, vaan se täytyy odottaa, niin sitten se 12 tuntia se muistaakseni, että se on kerran kahdesta. Sitten pitää odottaa 12 tuntia, että saa seuraava erottaa. Että siitäkin ei siis tänään enää saa erottaa seuraava pelaaja. Että ottaa nyt silleen, että jos noon voisi, se on TC-arvo kuitenkin niin kuin vaan 970, niin. Sen tilalle olen nostamassa pelirakentajaa sitten niinku Snowlla keskispuolustajaksi 24 kertaa parempaa, että jos siis saan sen, että siinähän se on kiinni. Katsellaanko taas sitten siirtotilastoa, että onko se vielä siellä tarjouksessa. Ei, missä se nyt on? Ne siirtolistat, sehän pitää olla tarjouksessa, mitä se on tapahtunut. Eikö se, onko joku nostanut siitä yli? Mitä se on tapahtunut? Häh? Mitä? Onko siinä joku, missä se on? Vai sainko me se? Ei ole mitään tietoa. Tietääkö joku? Kertokaa minullekin. Ostin pelaajan ja maksoi 550 000 sekä pelaan ensimmäisen viikon palkka. Ai, mä sain sen pelaajan, en edes huomannut. No, nyt on kyllä pelaajia ostettu ihan tarpeeksi. Nyt on jo miinuksella tili. 145 000 tulee olemaan miinuksella. No. Sen ostin sitten sen pelaajan. Nyt se keskuskenttämies. Pelirakentajamies on mulla sitten se 24 tonninen tää. Joo, missä se on?
niin eihän siinä missä. Se onks toi, eihän se voi ottaa. Mikä se näistä on? Se on toi Valerio Moridonit armoitettu. Miksi? Niin, no joo, siinä se on. Armoitettuna Valerio Moridonit. Kyllä, armoitettu. Aika hyvä pelaa. 17,410 kyllä. Se ei ollutkaan 24, se on putonnut varmaan sen arvo siinä. Mutta ei se nyt mitään 17 tonnin pelaaja kuitenkin. Niin. Ei ihan ollut sitä 24,000, mikä oli ilmoituksessa oli laitettu. En katsonut tarpeeksi sitä, mutta eipä tuo nyt mikään huonokaan. 5-tähtinen pelaaja kuitenkin. Vaihdetaan se tuohon pelaajaottelutilastoon ja otetaan sieltä se Snow sitten pois. Nyt laitureita, me ei nyt pystytä vain ostamaan uusia, eikä noita, siis toinen Snow pois ja sitten Snow vaikka, no en tiedä, mä varmaan erotan Snow kokonaan, että pannaan se kenkään ja Mordillona, toi laitetaan tilalle tohon. Saadaan vähän keskikenttää voimaa, Van Russeli on vielä laituri, onko näistä laituriksi näistä? Mordinosta ei varmaan laituriksi. Siinä olisi kyllä kelvollinen laituri, Mordina. 17 tonnin mies. Ei varmaan. Rekutaan, tossa on laituri aivan kehno ja Marvessi, niin joka oli siis se toinen mies, silläkin on heikki. Hyvä laituri olisi Marvessinen. 105 tonnin mies. Vitsi, se oikein laittaa kyllä laituriksi 105 tonnin miestä. Kyllä melkein pitäisin näin sen ja sitten tässä on mahdollisuus tietysti, että voit tukemaan Marvetson voisi tukea tuota laituria ja tää voisi tukea toista laituria. Tolleen, että laitetaan tukemaan niitä laitureita, kun ne laiturit on niin heikkoja, niin saadaan sinne laitoihin lisää tukea näitten. Nää pelaajat tukee laitoja tosta kohden, kun nää laitat on ne heikkoja pelaaja. Van Russelinkin on vaan 2300 pelaaja, toi Vansovari. Vansovari on vaan 1300 pelaaja, niin toi Marjotso tuollaiseen nuoleen voi antaa sille tukea sitten tosta. Sitten siinä pelissä, niin se antaa tukea näille laitoihin sitten tuon keskikentällä lisäksi, että osan käyttää siitä voimasta sen laidan tukemiseen, niin silloin sitten vaikeampi mennä vastustajan ohi, kun laita toisaalta 100 tonninen pelaajan tai muutaman prosentin voi antaa laidasta. Ajatellaan 3% vastaa 3000 teesit. Ajatellaan laidan tukemisessa. Sanotaan 10% tosta, niin se on, vahvistuu tämä 10000 teesit ja toi laita tossa. Ja keskustaa jäisi vielä 9000 siitä esimerkiksi. En minä tiedä, miten se käytännössä tapahtuu, mutta siltä vaan kuitenkin. Ja löpistettiin kosettai tonne silloin, nostettiin toi 29 tonninen tohon tilalle. Joo, näin me tehdään, jos Snow mä heitän ulos, se on hakalle niin vanhin pelaa 36, heikko ainakin tuohon TC-jarku. Erikoistilanne mies pitää muuten löytää vielä tonne, jostain erikoistilanne, se täytyy olla kyllä ehdoton. Kuka on paras erikoistilanne mies? Andelikki on paras erikoistilanne mies. Niinkö? Ja se loista verentäis, mutta kun Andelikki ei pelaa. Se on tuolla, maalivahti. Mikäs tuo Valerio Morbidioni? Ai onko se, jonka mä tänään ostin? Joo, se on se. Se on kaksi, se on mahtava erikoistilanne. Joo, no, pannaan se siihen erikoistilanteen miehen. Noin, niin Morbidioni saa hoitaa erikoistilanteen. Hyvä homma, tehdään näin. Ja näillähän me sitten pelätään sitten. Jos pärjätään. Onko tuo varamiehet niin kuin laituri, jos se loukkaantuu, niin Petti on loukkaantunut. Mikäs toi Virkkunen olisi? Voihan nyt Virkkusenkin siellä panna vaikka laiturimieheksi, mutta sitä. Lutsini oli se valmentaja, emme sitä. Sitten jos Snow, niin olisi keskikentän varamieheksi, jos ei eroteta sitä, niin kuitenkin voisihan se olla vielä tuolla niin kauan, kun me saadaan uusia parempia miehiä tilalle vielä joukkueita nostettua. Jos me laitetaan se nyt vielä tuohon vaikka väliin. Tämän pois sitten ja sitten jos se häviää siitä, jos me poistetaan se pelaajoukkoista. Snow tuohon keskelle vielä varamiehen. Nyt meillä olisi täydellinen joukko. Näin on.
tietysti vakaa kokoonpano. Tehdään taas. Näin on tällä mennä. Ja Snowt, en tiedä erotaanko Snowtia vielä. Ehkä erotan myöhemmin. Katon siitä, paljonko sen Snowtin palkka kulut on. Paljonko Snowtille pitää maksaa palkkaa. No, pelaajat, koska tulevat. Paljonko se Snowtin palkka on oikein? Meillä olisi 18 pelaajaa. Tämä kun riittäisi, tämä olisi aika hyvä määrä pettiä. Mikä on Snowsin palkka? Tuolla 900 viikossa. 900 viikossa vuodessa se tekee 40 tonnia vuodessa palkkamenoja. No. 900 viikossa. Kyllä se varakeskikenttämies voisi olla kuitenkin, kun sit meillä olisi kaikki varamiehet, niin sitten jos joku loukkaantuu sieltä kentältä, joutuu pois, niin meillä on aina heittää sinne varamies sitten tilalle. Sitten se olisi kyllä toisaalta ihan hyvä, että joukkueen pelin kannalta, niin että me ei oltaisi ihan niin kuin randomin varassa. No joo. Jos me näillä mennään sitten, että pelataan vielä, eikä vielä eroteta, että erotetaan sitten, kun vahvistuu tuo joukkue väli. 18 pelaajaa tarvitaan niin kuin varamiehet ja kaikki, niin sitten, tässähän on se Petti tietysti, että senhän voisin erottaa. Se, joka oli loukkaantunut, se Petti, sehän oli 37-vuotias, sehän ei pelaa. Jos mä laitan Petin ulos täältä, siinä on palkka 468. Se kuuluu niihin, sehän ei ole maaliskuun jälkeen pelannut, niin siinä voisi olla yksi mahdollisuus, kun se on loukkaantunutkin. Ja sekin on aika surkea pelaaja, sitten se on vähän vanhakin jo sekin, 37, eli se on joukkueessa nytkään mukana, niin ettei, senhän voisi laittaa erottaa sitten tästä pois. No, pannaan Petti ulos tällä kertaa, kun joku saadaan ulos, niin 12 tuntia pääsi pelaa. Vai hetkinen. No emme saa sitä half-omeekaa, kun mulla ei ole supporttia. Pitää supportit haavaa. 75 uralla joukkueessa, maali 39. Raaka pelitelma, että hän saa lähteä lomille nyt. Hei hei, 37-vuotias Petti lomille. Kiovainen sveitsiläinen saa. Nyt tuli. Kyllä. No, erotan nyt se. Mikähän varten se erotasi? En tiedä. Kyllä se sen erotti tuossa, ei sit enää siellä ole 18 pelaajia. Pettiä enää tuossa yleiskatsauksessa näyttää. Mitähän se näyttää seuran yleiskatsaus sitten, että kertoo, että erotit pelaajan joukkueestasi Peti, ja mitäs Petille? Pelaaja, jonka idioli tuommoinen nähtiin viimeksi oluella paikallisessa pubissa, hänen aikansa parrasvaloissa on ohi. Petti on nyt oluella ollut paikallisessa pubissa viimeksi nähty. No niin, se on Petin, Peti pääsee oluelle, hänen ei tarvitse enää pelailla. No niin, se on tietysti näin, ja sitten me jatketaan näillä pelaajilla tässä. Katsotaan sitten uusia juttuja sitten sarjassa. Ja sitten sarjan muut pelaajat, jotka pelaa tää sarjassa, niin nyt nämä karhukoplat ja koivuankomiat ja tärisevät ja nää lähinnä, niin joutuu miettimään sitten, että mitäs se nyt on se hirvipallo tehnyt, hankkinut uusia pelaajia, mitäs tämä hankkii uusia pelaajia, niin joutuvat ihan oikeasti miettimään, että hei, mitäs täällä on tapahtunut. Että hirvipallosta ei kuulunut pitkä aikaa mitään, nyt se tulee tänne ja vahvistaa miehistä ja laittelee uusia pelaajia tänne. Ja niin poispäin. Onko se kello on tuolla mennyt jo? Paljonko se kello nyt on sitten? Katsotaan kello, tunti 9 minuuttia mennyt video aikaa, niin kyllähän tämä alkaa niin kuin tässä varmaan olemaan tämän hat-trick-videon osalta tämä ja joskus kuukauden päästä tehdään ehkä seuraava hat-trickin sitten osa taas. Mitä sitten näyttää kuukauden päästä tilanne? Miten pärjättää?
seuraavassa niin vielä tuosta niin otteluista, niin tässä niin näitä on kerran viikossa ottelut lauantaisin Hatrikissa, että kello 21 paikkeilla siinä aikaa, että nyt seuraava ottelu on kello 21.00 tulee 9. päivä huhtikuuta, eli huomenna on tuo Nummen pallo, mutta se kun se on pottijoukkue, niin siinä varmaan tulee tuommoinen 11.00 voitto, että sehän on aika selvä mahdollisuus siinä. Ja sitten toi Tuskin Kossua, niin se ollaan voitettu edellisessä kerran 7-0, niin siinä käy samalla tavalla. Sekin oli patti polvio vastaan, en tiedä sitten meneekö ihan samalla tavalla sen, että se on joku uusi joukko, että siinä varmaan joutuu sitten näkemään sitten vaivaa joka asia. Onkohan tuossa muuten tuossa Tuskin Kossua, onko se sama joukko vai? Siellä kun äsken laitettiin. Kyllä se näyttäisi olevan. Pannaan siihenkin, että lähetä määräys vaikka siihen. Määräys lähetetty siihen ja laitetaan näihin kaikkiin nyt valmiiksi. Tuolla joukkueella, mikä siihen nyt äsken laitettiin, niin lähetetään määräykset näihin. Sitten me täytyy niitä ainakin huhtikuun aikana laitella. Karhukoplaus. Tää sillekin nyt. Saahan se muuttaa sitten. Noin, niin laitetaan niin määräys siihen, että noin, saadaan kaikille sitten ne. Ainakin uusimmat tiedot menee varmasti sitten niihin, että miten me ollaan tehty kokoon paljon muutoksia. Tuossa on sitten stadioni. Stadioni on 57 000 kapasiteetti meillä. Nyt ei näy stadionista kuvaa, kun en ole siinä supportia maksanut. Ei pysty katsoa sellaista. Henkilökunta on täällä, niin mulla on palkittu ainoastaan kuntovalmentajana palkkana. Joudun irti sanoa henkilökunnan, kun oli talous oli niin paljon punaisella, niin saadakseni, että pysyy rahavarat tuolla. Että tuo voisi tietysti talousjohtajan ottaa, että mikä se talousjohtajan takaisin henkilökuntaa palkkaa sopimuksen kesto vaikka. Tästä monta viikkoa, mä laitan 4 viikossa. Joukkueella se ei ole tarvita, joten johtokunta ei salli, että se on se palkka, mistä ei. No ei sitten, voi kerran saa palkata. Se. Ei se antanut nyt, no en mä noita muita viittiä, noin muuta tee mitään. Johtokunta ei antanut talousjohtajan palkata. Se on varmaan se, kun mulla on ollut voitolla, niin ei jopa anna. No, se siitä sitten. No niin, eiköhän tässä on nyt nähty nämä kaikki tällä kertaa. Tässä, ja täällähän on joku harjoitteluominaisuudet on sitten, että tänne voi laittaa harjoittelu. Mä maalintekoa harjoittelen täällä tällä hetkellä joukkueella. Ja niin poispäin. Joo, semmoista. No niin, sehän on sitten varmaan siinä sitten tällä kertaa tämä ja... Tämä oli siis Hattrick maailmasta, Hattrick Football Managerista, jalkapallo manageripelistä osa 2. 3 kuukautta sitten olen edellisen kerran tehnyt Hattrickista videon, niin oli aika päivittää. Tämä video numero on 226 ja minä olen Massikka 61 ja toivottavasti viihdytte nyt Hattrickin parissa ja tässä, mitä kaikkia me tässä puuhatinkin tämän pelin parissa, niin aika mielenkiintoisia siirtoja ja muita tehtiin, niin tämä nyt päätettyy tällä kertaa tähän, ja tämä on tämän päivän viimeinen video, niin sitten tämä perjantaina, lauantaina sitten jatkuu Minecraft-videoilla. No niin, kiitos seurasta ja näkemiin.